Moikka! Tän videon aiheena on ton takaluukun vahvistus ja lähdetään katsoa tällä videolla, että miten me suoritetaan se tähän Brevikseen. Eli tosiaan tänne tehdään semmoset levyt tukemaan molemmilla puolilla. Ja tänne väliin tulee poikittaisputki, joka hitsataan täältä kiinni tänne, sitten siihen levyyn, mikä tulee tänne pintapeltiin. Keskeltä hitsataan kiinni ja sitten saumat laitetaan korimassalla ja vedetään sitten vielä raptorilla siihen tää koko kotelointi. Ja sekin tuo sitten hyvin sitä jäykkyyttä lisää. Mutta tsekataan. Tässä nämä levyt, mitkä tulee, nämä tulee tosiaan kolmelle pulttikohdalle kiinni, koska se neljäs pultti, mikä on siellä kulmassa, niin siihen ei ole mahdollista enää laittaa mitään levyä väliin, niin tehdään sitten kolmella tukea, niin tulee kumminkin tukeva setti. Tämmönen levy pultataan sinne pintapellin taakse ja tulee kolmella pultilla siitä kiinni, kun toi neljäs on semmonen, että sitä ei ole mahdollista laittaa sinne, kun se on jahas paikka. Mutta tää laitetaan sinne ja sen jälkeen putki hitsataan vielä tuohon päälle ja sit kaikista niistä muistakin kohdista. Eli laitetaan tätä korimassaa tähän toiselle puolelle, niin tulee jämäkästi sit kiinni tuohon. Tonne tehtiin toi pelti ja kiinnitettiin ja korimassaan tuli toi pintapellin väliin ja ton pellin väliin, mikä tuohon laitettiin. Ja sitten tosiaan toiselle puolelle vielä sama homma kiinnitetään sinne ja sen jälkeen lähdetään laittaa tähän sitä tukevaa putkea kiinni, hitsataan se ja siinä edetään näillä. Nyt on molemmin puolin noi pellit kiinnitetty ja seuraavaksi lähdetään sitä putkea tuohon asentaa. Ja tosiaan jämäkkää kamaa on, ei tuu vääntymää. Ja johtosarja teivattiin uudestaan ja laitettiin spiraalinauhaa sen ympärillä. Tää aika paksuu kans, niin ei pitäis mihkään niinku hankautuu ja poiketa noin johdot. Ja sitten putki sovelletaan tuohon ja lähdetään hitsaa siihen. Nyt on toi putki sovitettuna tuohon väliin. Täältä hiotaan vielä noi pinnat paljaaksi. Ja täältä hitsataan kiinni. Täältä. Ja sit myös tohon levyyn, mikä tonne asennettiin. Ja sit tähän päälle tulee se itse verhoilu. Niin tää jää nätisti tonne piiloon. Mut vedetään joka tapauksessa tää koko alue raptorilla vielä. Niin sekin jäykistää tota pelti sitten hyvin. Niin saadaan kerrallaan sitä jämäkkä. Eli nyt meillä on tuo poikittaistuki tuohon hitsattu ja sitten leikattiin vielä tällaiset lyhkäiset holkit ja nämä holkit laitetaan vielä tänne päätyyn, kun tää kauempi kiinnityspiste, niin tänne väliin laitetaan vähän samaa tyyliä mitä täällä toisella puolella on, eli tuohon väliin, niin tää pysyy jäykkänä tää puoli, tai siis tää itse rakenne pysyy täältäkin jäykkänä, niin saadaan sitten varman päälle jämäkkä setti. Joo, eli nyt hitsattiin noin holkit tohon paikalleen ja näyttää vähän missäs ne on, niin tohon väliin tuli vielä ja tossa menee toi itse poikittaistuki ja täällä puolella kans holkki tossa välissä, niin me ei nyt vedetä raptoria päällä, vaan vedetään sitten, kun vedetään muitakin osia, niin samalla kertaa sitten, mut. Ja tuo tulee sitten päälle tosiaan tää itse. Onpas heti, kun mä saan tästä tän noin. Tää verhoilu tulee tähän päälle, niin jää se kokonaan sitten piiloon.
Mutta semmonen kokonaisuudessaan. Tänne tulee myös verhoillut verhoit päällä, niin vaihdetaan vielä polttimot siihen. Me taas palataan seuraavan videon parissa. Tällä kertaa mentiin tällä ja sitten päästään viikonlopun aikana mahdollisesti duunaamaan sitten nämä levikkeet johonkin malliin. Kuiduttaa tuo etumainen ja lähtää taimaista sitten hakemaan muotoonsa ja pikkuhiljaa hyvä tulee. Peukuta jos tykkäsit ja laita kommenttiin, jos jotain mielipidettä heräs, niin ei siinä ihmeempää, jatketaan näillä ja ensi videoon taas. Moikka!